Viikonloppu alkoi hyvin, nopein aika, kirkkaasti nopein aika, 1.35.392, ja Felipe Massa oli myös viime vuonna ensimmäisen vapaan harjoituksen nopein kuljettaja, eli siinä mielessä tuntuu, että Felipellekin Sepangin rata maistuu ihan hyvin, mutta sitten kisassa meni viime vuonna vähän heikommin. Ja Kimi tosiaan vain 8 ajettua kierrosta, siitä huolimatta toiseksi nopein aika. Nyt siellä on selkeästi Burdella ongelmia. Burdella kerkesi ajamaan aamun ekalla jaksolla 25 kierrosta, mutta nyt näyttäisi siltä, kone. Että vähän... Konehan se on. Konehan se näyttää olevan. Ja otetaan siinä leikata vielä kiinnikin. Renkaatkin kiinni, kyllä.